Mä oon Mikki Kauste. Mä edustan vihreitä ja mä oon Uudenmaan vihreiden eduskuntavaaliehdokas. Mä oon täällä Espoossa, istun myös valtuustossa ja kaupungin hallituksessa. Ja nyt tavoittelen sitten kansallisen vaikuttamisen paikkaa, eli paikka Arkadianmäen. Alun perin, kun mä lähdin käytännön politiikkaan mukaan, mulla olisi kolme lasta, mulla on kolme lapsi yhteishuolta, että mulla ei aikaisemmin ollut ylimääräistä aikaa, mutta muutamia vuosia sitten lähdin kunnallispolitiikkaan mukaan, ja se on niin toki ottanut lisää. Silloin teemani oli, mulla on siis lasten kautta ehkä muokkaantunut ne konkreettisemmin, että lapset ja nuoret ja heidän tulevaisuudensa edistäminen ja ilmastonmuutos, ahdistus oli aika voimakas mulla yhdessä vaiheessa. Oikeastaan alkoi jo 2000-luvun puolessa välissä. Se lisääntyi, ja omien lasten kautta se voimistui vielä entisestään. Ja sitten mulle tuli vaan pakonomainen tarve, että nyt mun on pakko kyselyistä. Kyselyitä oli tullut aikaisemmin, että nyt on vaan pakko itsekin yrittää tehdä jotain niiden seuraavia sukupolvia eteen. Ja se ilmastonmuutos oli ehkä se konkreettinen, ne omat lapset ja heidän tulevaisuutensa, miten he pärjää semmoista, että minkälainen maailma he halutaan jättää. Kyllä ne oli mulle semmoisia isoja. Ja yksi ihan iso kannustin mulle on ollut oikeastaan niin vihapuheen vastustaminen ja rasismin vastustaminen. Se on mulla ollut kyllä aina semmoinen, niin kuin koen maailman jotenkin yhdenvertaisena ja tasa-arvoisena, ja mä en voi sietää sitten semmoista tahallista vastakkaan asettelua. Et se kyllä pitää mua myös käynnissä. No, mä oon semmoinen hyvin tiedekeskeinen ihminen päätöksenteossa. Siinä vaiheessa, kun tehdään päätöksiä, niin mä otan asioista mahdollisimman paljon selvää, että mä pystyn siitä rakentamaan semmoisen ehjän kokonaiskuvan, joka on mun mielestä kestävä. Että mulle niin kuin päätöksenteon ytimessä pitää olla semmoinen kestävän ajatuksen linjaus joka tapauksessa, oli se niin kuin ekologisesti tai eettisesti tai taloudellisesti tai kulttuurisesti tai sosiaalisesti kestävää, niin joka tapauksessa joku näistä osa-alueista pitää olla siinä päätöksessä mukana. Muuten se ei edestä niin kuin kestävää tulevaisuutta ja hyvinvointia. Mä luulen, että minulle riittäisi kyllä tässä vaiheessa ensimmäisiä vaaleja käydä. Jos ajatellaan ihan realistisesti, niin kyllä ministerisalkut yleensä silloin menee jonnekin ihan kokeneemman kaartin osastolle, jotka tietää, miten lainsäädäntö työtä tehdään käytännön tasolla. Et mä luulen, että valiokunnissa ja työryhmissä olisi enemmän mulle tehtävää tässä vaiheessa. Ja mä oon itse kulttuurialalla ollut töissä 25 vuotta. Mä oon säveltänyt, mä oon sanoittanut, sovittanut, esiintynyt ja tehnyt ja hankkinut elantoni sitä kautta. No oikeastaan 25 vuoden ajan. Et kyllähän se on mulle semmoinen osa-alue, eli taide ja kulttuuri ja kulttuuripolitiikka, josta mä tiedän ehkä niin kun oman työni kauttakin aika paljon. Toinen on sitten sosiaali- ja terveysasiat. Luovat alathan on ollut kurimuksessa pitkään. Meillä on oikeastaan semmoinen unohdettu ala yhteiskunnassa. Että mietitään ihan niin kuin sosiaalietuuksia tai eläkevakuutusmaksuja tai ylipäätänsä työn tekemistä tai sen helpottamista tai vaikeuttamista. Niin kyllä me ollaan ollut todella vaikeassa jamassa aina kulttuurialalla työskenteleminen. Ja ajatella, että me oikeasti ihan tuottaa bruttokansantuotettakin Suomessa. Että kyllä mä vahvasti uusisin niitä sosiaalirakenteita siellä, että millä tavalla meillekin saataisiin riittävää eläketurvaa, millä tavalla me pystytään tukemaan sitä luovan alan toimintaa. Ja mulle yksi iso asia on perustulomalli, joka voisi olla samalla kuin esimerkiksi Pohjoismaissa taiteentekijöillä on. Että heillä on sellainen selkänoja, mihin he voi nojata ja mitä vasten he tekevät sitä omaa työtään. Kulttuurivienti. Se on musta tosi vähäistä Suomessa, sitä tehdään, niin se on hyvää, mutta se on vähäistä, että sitä pitäisi lisätä. Kulttuuribudjettia pitää ylipäätään nostaa, että me saadaan taidelaitoksia toimimaan entistä paremmin ja yksityisiä taiteilijoita toimimaan paremmin. Nyt se on aika vedetty rahahanat kiinni monessa paikassa, että nostaa, niin se kyllä ihan niin kuin valtion budjettiin. Ja merkkaisin prosentin kulttuuribudjetin valtion budjetista, jolloin se olisi myös niin kuin sidoksissa, sisällä jo siellä varsinaisessa budjetissa, eikä siis tarvitsisi joka vuosi vääntää, että mitä veikkausvoittovaroja käytetään mihin. Jos sulle on tärkeää lapset ja nuoret, ilmasto, hyvinvointi, kulttuuri, niin silloin mä luulen, että mä oon aika lailla sellainen ehdokas, joka miellyttää myös päätöksessä.